me olemme kaksi kaverusta Parkanosta. Meitä ei niinku ihan tälleen päälle päin uskoisi kaveruksiksi, mutta tässä on nyt joku juttu. Niin en ole hänen lapsensa siis, tai poikansa, kun joku on aina miettinyt asiaa. Ja me ollaan niinku kaikki ihmiset, niin me ollaan kovasti kiinnostuneita rakkaudesta. Se on niinku se juttu, se on molempia meitä ajanut tässä. Vähän erilaisiin seikkailuihin, mutta me ollaan löydetty, että siellä on sama juttu, jota me ollaan haettu. Siis mä olen niin kuin näkyy, mä olen vähän vanhempi. En nyt ihan 2 kertaa vanhempi kuin tuo nuori mies. Melkein. No, melkein. Ja mä olen kirjoittanut 18 kirjaa. Tässä on muutamia mulla tuossa mukana. Vuodesta 1988 lähtien. Ja 15-vuotiaana mä päätin, että kun mulla on aina ollut niinku semmoinen joku aavistus, että joku tässä maailmassa mättää. Joku ei ole niin kuin pitäisi olla. Että tässä on nyt joku juttu, joka mun täytyy selvittää. Ja mä silloin joskus, kun ihmiset sanoivat, että no on sen kun opiskelet vaan ja löydät paikkasi ja vaimoja ja kaikkea tällaista. Niin mä sanoin, että ei, mä meinaan nyt selvittää. No ei se ihan helppoa ole, mutta mä alan vähän olla niin kuin jotenkin. Tää alkaa olla ihan tässä kohdilla. Mä oon opiskellut, en ole vuosia tehnyt opiskeluhommia. On ollut 5 kertaa naimisissa, mulla on 5 lasta. Asun tällä hetkellä omillani. Ja sit me ollaan ton Kaken kanssa käyty sellaista ihmeellistä matkaa tässä. Niin kuin, sanotaan vuosi, aika tarkkaan vuosi. Ja siihen meille molemmille siihen vuoden aikana me ollaan kohdattu nainen, joka on jotenkin pannut meidät lopulta ymmärtämään jotakin siitä rakkaudesta, jota me ollaan jahdottu 5 avioliiton ja 500 naisen kanssa. Että se... niin, täällä on vähän eri metodi ollut, mutta silti sama juttu. Desimaalijuttu. Niin, se on, kato, silloin mitään vitun väliin. Se on niin... pilkku vaan puuttuu, kun vaan tai 2. Pistää niin. Ihan miten itse haluaa. No Kake voi nyt kertoa itse sitten omalta puolestaan vähän siitä. Niin, siis mä tulin Parkanoon ja mä olin ainoa kuka on mut nähnyt, kun mä oon tullut sinne on Jussi. Ja vähän oli ihan raajarikkoja ihan eksyksissä, ihan semmosessa energiassa, että hällä väliä, että mä tuun valottaa maailman ja mä haluan vaan panna ja tiedätkö, kylvää tätä. Ja niin, ja ei ymmärtänyt. Ei ymmärtänyt, että miksi ei niinku ei tavoita ihmisiä. Vaan kun sä tavoitat ihmisen, niin sä tavoitat sitä rakkaudesta, vaan sä tavoitat sen jostain halusta, epätoivosta. Ja sä toivot, että toinen näkee sut epätoivosta. Ja tosiaan, niin kuin Klasu sanoi, viime keväänä me kohdattiin Klasun kanssa järven rannassa. Ja meillä oli todella hieno keskustelu ekan kerran niin kuin kasvatusten ja istuin siinä penkillä ja sitten toi talsiin siihen. Niin, ihan vahingossa. Näin, joo. Ja sitten se oli hyvä kohtaaminen. Kerrotaanko mitä siinä tapahtui? Joo, se oli aika hauska. Klasu oli aivan hajalla lastensa takia. Ja pojat oli ollut todella vihainen Klasulle. Ja mä olin sitten jossain tämmöisessä kivassa energiassa just käynyt ayahuasca-matkan tekemässä ja tälleen, että hei, kaikki on niinku avoin, sydänsakra auennut ekan kerran ikinä ja pystyy tuntemaan niinku toisen tuskan, että hei, mikä sulla on hätänä. Ja Klasulla oli vähän heikko hetki ja me saatiin se auki. Klasu lähetti kirjeen sen pojille ja ne kuuli sen, tavoitti Klasun. Ja sitten menee hetki aikaa eteenpäin. Tampereella oli tämmönen Kuufestarit viime keväänä. Ja olen edelleenkin semmosessa poikaenergiassa edelleenkin. Sitten
mä kohtaan sen naisen, joka sen on madannut. Sinikukka näki meidät siinä iltana, kun mä kävelen sen kanssa. Ollaan menossa järven rantaa ja Sinikukka näkee. Sanoi, että te olette löytänyt toisensa. Se pysäytti. Ihan oikeasti se pysäytti. Ja sen jälkeen se maailma näytti ihan erilaiselta. Ja mä sitten soitan seuraavana päivänä Klasulle, että mä oon tavannut maailman ihanimman naisen. Ja Klasu on, että oikeasti. No joo. Niin kun nyt on ihan oikeasti nainen, että pysäyttänyt mut täysin. Mä en halua kenenkään muun naisen energiaa edes lähellekään. Mä deletoin kaikki mun Tinderit, kaikki kuvat, mitä mulla on kännykässä tullut vuosien aikana. Kaikki lähti. Ja se oli ensimmäisen kerran, mä ymmärsin, mikä rakkaus voi olla. Oikeasti, kun se asuu. Kaiken sen 500 naisen muutaman seurustelun ajan, mitä mulla on ollut 8 parisuhdetta, yksi semmoinen 7 vuoden parisuhde, muutama vähän pitempi kuin vuosi. Mutta sitten kaikki muut on ollut irtosuhteita. Ihan jokainen. Ja ollut aika villiä meininki, koska se oli, ei se pitkä ollut. Mun vuoruus alkoi 2006 ja se päättyi viime vuonna. Tai silloin kun muutin Parkanaan. Et se on ollut aika silleen lyhyt, että 15 vuotta, mutta aika paljon kumminkin siinä on tapahtunut välissä asioita. Ja sitten mä kerron Klasulle siitä. Ja Klasu oli, että se näkee ekan kerran. Nyt mä näen. Se oli. Ja siinä oli vielä sellainen, että siinä me istuttiin siellä puiston penkillä, niin sitten kun Kake sai sitten mut kiinni mun ylimielisyydestä, kun mä olin tullut sinne Parkanoon ja mä kun nyt on tämmönen kirjailijajehu ja kaikkea ja mä oon näitä miettinyt koko ikäni, niin me oltiin saunassa oltu siellä yhdessä saunaillassa ja sitten oli jotain puhuttu, niin mä olin vaan, että joo, mä tuun tänne vaan niinku tälleen vähän auttamaan ja näin. Tää on niinku tässä näin. Ja sit se sai siinä puiston penkillä kuitattua, että niin, muistaaksä mitä sä sanoit siellä saunassa? Kyllä mä muistin. Ja mulla on sillai hyvä jotenkin, tai niinku, mä oon jo oppinut sen, että jokainen kerta kun mun kusetus tai erehdys tai joku juttu niinku tulee näkyviin, niin mä kiitän. Koska mä tiedän, siinä on niinku, mä laajenen joka kerta, kun mä pystyn päästään irti jostakin, joka ei ollut totta. Tai jota mä en ole ymmärtänyt. Mä nykyään niin kuin sanoin, että mokaaminen on semmoinen, että no mitä sitten tehdään, kun mokataan. Niin sitten oho, ja sitten niin kuin käytetään sitä ymmärrystä, joka siitä syntyy. Ei tarvitse kantaa syyllisyyttä, ei tarvitse kantaa jotain muuta, vaan oho, ihan niin kuin silloin kun lapsi opettelee kävelemään. Te olette kattonut, kun ne mönkii ja pomppii ja kaatuu ja lyö päätään, niin ette te mene niitä läpsimään sen takia, että ne kompastuu. Vaan teet oho, ja sitten jos se tarvii apua, niin autatte, tai yleensä ne nousee itse, kun se halu on nousta korkealle, niin kuin noin muut siinä ympärille ja kävellä. Ja mä näen, että me aikuiset ihmiset, me osataan jo kävellä. Ja jalat kantaa, ja se ohjelma toimii. Mutta sitten on yksi ohjelma, joka vittu ei toimi. Ja se on se rakastamisen ohjelma. Se, miten olla rakastavasti, miten kävellä rakastavasti, miten kohdata toinen ihmisen rakastavasti. Niin me ollaan ihan eksyksissä. Koko kulttuuri on ihan eksyksissä. Se jahtaa meitä pelkoon ja vihaan ja kaikenlaisiin kummallisiin juttuihin. Ja silti kaikki, ikinen ihminen tavalla ja toisella kaipaa rakkautta. Ja sitten kun meidät vielä niin kuin opetetaan hakemaan sitä rakkautta niiltä 500 naiselta tai 5 tai 6 naiselta, että se on ulkoistettu. Me miehet ollaan ulkoistettu se rakkaus. Tuonne naisten rintojen väliin, sieltä se löytyy, tai jalkovälistä, jostain sieltä se löytyy. Ja
me ollaan ihan epätoivoisia sitten siinä jahdissa. Kukasta kukkaa ja naisesta naiseen. Ja kun ei se sittenkään. Ja aina jotain jäi niin kuin puuttumaan. Niin kuin tämmöinen niin kuin jääräkin, niin kuin minä, niin useamman kerran oli eronnut, aina tietoisesti valinnut vähän niin kuin erilaisia naisia. Niin sitten kun huomasi, että kuitenkin päätyy samaan tuskaan niiden erilaisten naisten kanssa, joku sama vaiva toistuu kerta toisensa jälkeen, niin sitten rupeaa miettimään, mikä näissä kuvioissa on niin kuin se yhteinen tekijä. Se tuli esille sulla samaan aikaan kuin mulla. Me oltiin viime syksynä tosiaan tämä mun elämäni rakkaus. Ekan kerran sanoi, että panu vittuun. Se niinku konkreettisesti sanoi, että tää on nyt tässä, pannus vittuun. Mä soitan Klasulle, että nyt meni Kölinaalle kakea. Mä oon aivan hajalla. Siinä menee pari viikkoa prosessoidessa. Ja sit me hokattiin, että mistä se on lähtöisin. Klasu soittaa mulle yksi päivä, että hänkin vittu näki sen, että mistä se on niinku liikahtanut. Ja se molemmilla on se sama kipu, aivan sama haava, mutta tulokulma ja matka on ollut ihan erilainen. Mutta se haava on itse, se on ihan samanlainen. Niin se on ollut ihan hämmästyttävää, siis niinku, miten monta kertaa me ollaan niinku samoille päiville kumpikin tykönämme jotain samaa asiaa ymmärretty. Se ei tunnu niinku todelta, mutta suunnilleen se on mennyt tässä vuoden aikana sillä lailla. Se tuntuu, kun Kake on ihan tommonen ja mä olen tämmönen, niin se tuntuu, että miten se on mahdollista, mutta joku tämmöinen yhteys siinä on. Ja mä vähän alan aavistaa, mutta että mikä se yhteys, ainakin joku yhteys siinä on. Ja mä en Kakellekaan sitä paljastanut, kun mä tänään tässä, kun mä kävin tuolla ulkona, niin mä tajusin tavallaan, tai mä sain niin kuin nimen sille yhteydelle, tai nimen, joka mun mielestä on ihan kaikkien ihmisten. Ei se ole pelkästään Kake ja minä, vaan se on, niin kuin, se on ihmisen se perimmäinen vamma. Haluatteko te kuulla, mikä se on? Se on miellyttämisen vamma. Se, että me koko ajan toimitaan sillä, niin kuin, miten miellyttäisin tuota toista. Miestä, naista, äitiä, isää, jotakin. Ettei se vaan jotakin. Ettei sillä kävisi jotakin. Ja jotenkin Kake on niin... Vitun kusipää välillä. Että... Niin, ja sä näytit sen niin hiton hyvin. Ja sitten mä pystyin kuvittelemaan, ettei mulla ole sitä. Mutta kuitenkin se Kakessa näkyi. Ja sitten vähitellen mä niin kuin aloin ymmärtää, että joo, musta on ihan sama. Se sävy on vähän niin kuin erilainen ja näin, mutta se sama juttu. Ja sitten kun mä oon tätä päivääkin tässä kuunnellut ja katsonut, miten me käyttäydytään, niin se on siellä. Tässä koko ajan niin kuin näkyy, kun se silmä aukeaa, niin koko ajan ihmiset niin kuin sillai miellyttää. Ylläpitää jotakin, jota välttämättä ei tarvitse edes ylläpitää. Me ei niin kuin tiedetä, mitä on sellainen kanssakäyminen, jossa ei tarvitse miellyttää. Ja Kaken kanssa mä oon tämmöinen kilttimies, vaikka mä oon viides avioliitossa ollut, mutta kuitenkin mä oon niin kuin kilttimies. Ja tämmöinen kovanaama, niin kuin tää Kake, niin se on opettanut mutkin olemaan silloin kovanaama. Tai sanoo suoraan ja rehellisesti päin pläsiin Kakelle jotakin, mitä mä näen. Se on ollut niinku hirmuinen lahja. Mä oon oppinut mieheksi Kaken kanssa tietyllä tapaa. Niin sillä lailla käyttää sitä miehistä voimaa, joka on, niin täytyy olla käytössä, muuten me ollaan vaan nössöjä. Just se, että me miellytetään, halutaan miellyttää ja sitten Klasun kanssa mä oon oppinut olla feminiini. Totta kai naisen läsnäolo tuottaa sen feminiinisyyden, mutta se, että jos se intuutio on, että hei, mä haluan panna sun, mä haluan sun tissiin ja that's it. Ei ole sitä rakkautta, ei ole sitä kohtaamista. Niin. Ja sitten kun joku osaa katsoa sua ja auttaa sua siinä, tai neuvoa,
kato tuosta kulmasta. Ja sitten kun se pikkuhiljaa aukeaa, niin sä huomaat, ei vittu, ei mun tarvitse miellyttää ketään. Koska miellyttäminen, se on haava. Sä pelkät toisen mielipidettä. Sä pelkät, miten toinen reagoi. Sä et uskalla puhua sun mieltä tai mitä sä ajattelet toiselle rehellisesti. Niin kauan kun se toinen on, sä pelkät, että mikä se toisen reaktio on. Ja se on ollut kans itsellekin lahja, että Klasun kanssa, kun on ollut ystävä, kun se on sanonut, lyönyt asian aikana kovaakin naamalle, ja sitten on mennyt näin johonkin sängyn nurkkaan ja ollut vaan, mitä vittua tässä kävi. Niin se kasvattaa, koska sä huomaat yhtäkkiä, että kun se toinen on ollut rehellinen sulle, ja sä huomaat, että tänne ei pidä satuttaa sua, koska se toinen vaan halusi ilmaista sen omat tunteet rehellisesti. Niin se kaikkien muidenkin kanssa, sun ei tarvitse välittää, miten toinen ajattelee susta, kun sä vaan sanot, että mitä sä ajattelet. Koska kaikkein pahinta on se, että jos sä haluat miellyttää toista ja se toinen aistii sen, että nyt sä oot fuulaa. Koska jokainen meistä jossain kohtaa tunnistaa, että tämä kaveri ei ole aito. Se on ihan väkisin. Jokainen tilanne, on se perheen kesken, kaverin kesken, vaimon kesken, miehen kesken, jokainen meistä tunnistaa jossain kohtaa, että nyt tämä ei ole aitoa, mitä mulle kerrotaan. Onko se valehtelu, onko se asian pimittämistä, ihan mikä tahansa. Kun siitä pääsee yli ja näkee sen, mun ei tarvitse. Mä oon onnellinen siinä, että mä voin sanoa tämän suoraan sulle. Sitten on kaikki paljon paremmin. Ja Klasu on opettanut sen mullekin aika hyvin. Kanssa. Mä oon oppinut siinä samalla itse. Se on aika nähti tämmöinen kombo tässä. Ja mä halusin, mä oon sit miettinyt, mistä se lähtee se miellyttäminen. Mistä se lähtee tää vamma. Ja on ihan selkeä, että se lähtee meidän lapsuudesta. Kun me synnytään tänne sieltä äitin kohdusta ja tietynlaisesta turvasta ja paratiisista, jossa homma hoitui, mä kelin siellä vaan ja äitin sydän sykitti ja ääniä vähän kuuli ja muuta ja siellä oli hyvä olla. Siellä ei tarvinnut huolehtia rahasta eikä maineesta eikä rakkaudesta eikä mistään. Se oli vaan niin kuin elämä oli. Ja sitten kun aika tulee ja se kohtu käy pieneksi ja se rupeaa puristelemaan meitä ulos sieltä ja sitten tulee vedenpaisumus ja maailmanloppu. Se ehkä ne myytit alkaa siitä. Kaikki mitä kerrotaan. Se on vedenpaisumus ja maailmanloppu, jossa vauvat työnnetään tähän maailmaan. Ja vielä kun mä olin nuori, niin silloin niitä otettiin jalasta kiinni ja roikotettiin siinä valoisessa synnytysosastolla. Ja niin kuin shokkihoitoa heti alkuun. Sä oot siellä kellinyt ensin ja sitten se tulee tänne. Ja se mitä se lapsi, kun se nousee sieltä äidin kohdusta, sillä on kaksi asiaa mitä se hakee. Se hakee äidin silmiä, nää mut, ja sitten se hakee äidin tissiä. Ja tietysti se mahan lämpö ja muuta siinä samalla. Mutta se on niinku se luontainen on vaan niinku tunkea tähän näin äiti pitää ja tavallaan jatkaa sitä kohdun rauhaa tässä tilassa. Mutta sitten kun nämä vastaanottavat äidit, kenellä teillä on ollut täydellinen äiti ja täydellinen isä? Käsi ylös. Niin, ei kellään. Enkä mäkään ollut. Ja Karlo ei ole vielä sitä harjoitellutkaan, mutta... Ainakaan tietoisesti. Hänestäkään ei tule sellaista. Hän ei ihan varma. Ei ole kauhean hyvä isä, jos ei ihan vielä tiedäkään siitä. En olisi hyvä isä ollut. Mutta joka tapauksessa niin täällä on kaikki aikuiset, kaikki meidän isät ja äidit on ollut, niillä on tämä sama vamma, se miellyttämisen vamma. Ne on miellyttänyt puolisoitaan, isoäitejään, kaikkia muuta. Koittanut olla mieliksi, koska se on niin kuin sen vauvan elinehto on se, että siitä pidetään huolta. Sen täytyy mukautua siihen perheeseen, siihen heimoon, johon se tulee. Ja se suurin synti on rikkoa heimon sääntöjä vastaan, perheen sääntöjä vastaan. Ja sillä pienellä ei ole mitään mahdollisuutta siihen, koska sen täytyy saada se ruoka ja turva ja lämpö noilta lähimmiltä siinä.
niin se mukautuu. Ja sitten se rupeaa vielä kun se on täyttä rakkautta, niin kuin tiedätte, te olette kattonut pikkulasta, niin ne on vaan sulosuutta. Ja se sulosuus tietyllä tapaa se haluaa tasapainottaa sitä vanhempien ristiriitoja ja pelkoja ja ahdistuksia. Se uhraa itsensä siinä, se hakee jotenkin, se koittaa tehdä jotain niille. Se ei ymmärrä, että se ei ole sen homma, mutta siellä me lähdetään eksymään. Se lapsi joutuu miellyttämään, että se saa rakkautta, turvaa, lämpöä. Ja kun se tekee sitä ne ensimmäiset vuodet, jolloin se tunnerakenne meidän aivoissa perustuu, se alitajuinen tunnerakenne syntyy siinä. Niin sit se ei edes huomaa sitä, kun se aikuisena tekee sitä samaa, mitä se teki siellä pikkulapsella. Se koittaa miellyttää saadakseen rakkautta. Kyllä. Ja sitten tietenkin me rakennetaan omat suojaverkot siihen. Jokainen meissä rakentaa ne omat suojamuurit, selviytymistaidot, millä ne pärjää sitten. Opitut taidot elämässä. Onko se sitten valehtelu, on just niin kuin kasvanut miellyttäminen, just tämä, että hakee äidin tissiin jokaisesta naisesta. Et se on ihan mikä tahansa. Oot se pornonäyttelijä, oot se elokuvanäyttelijä, ihan mitä vaan, poliitikko. Jokaisella on tarve tulla nähdyksi, tulla kuulluksi, löytää se, että hei, näe mut, kuule mua. Ja mulla oli kanssa se. Ja mullahan, kun mä synnyin, niin 2 tuntia minun synnytyksen jälkeen mut vietiin keskoskaappiin, missä mä olin 2 viikkoa sellaisessa, että mä ei tiedetty, että tuunko kuolee vai en. Ja sitten kun mä pääsin sieltä, niin mulla alkoi 10 vuoden jakso, missä mä kävin eri lääkäreillä, eli olin Auroran sairaalassa lastenklinikassa Helsingissä niin useita viikkoja, useita kuukausia sille, että mä en nähnyt vanhempia muuta kuin viikonloppuisin. Niin mut jälettiin lastenosastolle, missä oli 5-6 muuta lasta, ehkä 10 maksimissaan. Ja joka ilta, ennen kuin mä täytin 8, niin mä saatoin kustaa sinne alle vaan sen takia, että oli äidin kaipuu. Kun vanhemmat nukuttaa sut sänkyyn ja sitten yhtäkkiä kun sä herät keskellä yötä, niin ei ole vanhempia. Vanhemmalla rakkaus on kadonnut. Niin se opettaa selviytymään, koska kun ei ole äidin rakkautta. Ja se jättää arven. Ja se arpi on siinä. Ja sitten kun se arpi on siinä, niin sun pitää hyväksyä se, että hei, tällainen on käynyt. Mutta se ei ole maailmanloppu. Mä en ole kuollut edelleenkään siihen vitutukseen ja siihen tuskaan. Mä oon kattonut sen, mä oon pystynyt katsomaan sen. Mä oon pystynyt katsomaan sen vasta silloin, kun joku pysäytti mut. Ja se oli se mun elämäni rakkaus viime vuonna. Se oli ensimmäisen kerran, kun mä uskallisin Kaasullekin kertoa, että mitä mä oikeasti tunnen näistä asioista. Ja nykyään se on sit uskota niin puhua silleen kepeästi, että hei, totta kai se on muisto, mutta se on kepeä muisto. Ja en tietenkään toivo, että joku saisi sen aiheuttaisi omille lapsille semmoista, mutta mistä me tiedetään. Mutta edelleenkin, mä en ole kuollut, mä hengitän. Kukaan ei ole kuollut vitutukseen, tekään ette ole kuollut, tekin hengitätte, te pystytte ajattelemaan. Niin, pystyy ajattelemaan, pystyy hymyilemään, pystyy rakastamaan joka hetki. Mikä on enää ihanampaa elämässä kuin olla vaan tässä hetkessä ja läsnä ja hyväksyä ne, että hei, mulla oli tällaiset toimintakaavat, mutta mä en tarvinnut sen niitä. Mun ei tarvitse käyttää mun suojaamiskeinoja tai selviytymiskeinoja tästä eteenpäin. Koska sitten kun sä muutat sen oman energiasi, niin sä tulet väkisin kohtaamaan niitä ihmisiä, joilla on samanlainen energia. Ja yhtäkkiä sä huomaatkin, että ei vittu, että nuo ihmiset, nuo säädöt, kaikki tommoset ihmiset, ne ei tunnu enää miltä. Ne on semmosia, jotka jää pois taka-alalle, koska elämä jatkuu. Ja yhtäkkiä sulla onkin ihmisiä ympärillä, jotka osaa rakastaa. Ihan aidosti rakastaa. Ne näkee sut siinä näin. Ja ne on siinä sun läsnä vierellä silloin, kun sulla on vaikeaa.
Ja ne ei fuulaa sua. Ne ei yritä hyötyä susta. Ne ei yritä tuottaa sulle tuskaa tai tuottaa epävarmuutta. Mutta se on itsestäsi kiinni. Kaikki, mitä sä teet, se on susta kiinni. Ei ole mitään väliä, että onko se toinen pitää muuttua ennen kuin mä muutun. Ei ole sellaista. Kaikki on vaan itsestään kiinni. Omasta muuttumisesta. Omien mörköjen katsomisesta. Ja sen jälkeen siitä tulee, mitä se tulee. Mutta sulla on ainakin hyvä olla. Se et ole kuollut edelleen. Sä pystyt hengittämään, sä pystyt hymyilemään. Joo, se on ollut sillä Kaken kanssa hienoa käydä tätä matkaa, koska mä kun olen nyt vähän näitä tutkinut, niin mä olen sillä pystynyt näkemään asioita ja antaa niin kuin rehellisesti Kakelle sen. Ja Kake ottaa tosi hienosti kopin, se niin kuin jää sillä miettii ja pohtii. Ja moni ihminen, kun niille tarjoaa jotain vastaavaa, niin kuin vaan että mä näen, ei sen enempää. Niin ne vaan eihän tämä mua koskee. Ja Kaken kanssa on ollut hauska ja sitten nähdään, miten se rehellisyys toimii. Niin Kake on ihan eri mies kuin mitä se oli tässä 1,5 vuotta sitten, kun mä ekan kerran sen tapasin. Ja se löytää sen itsestään. Mä vaan täällä vähän huutelen jotakin ja sitten se ottaa kopia ja pohtii sen itse itselleen. Ei me voida tämmöisissä hommissa, me ei voida seurata ketään. Me voidaan käydä jonkun kanssa, mutta kuitenkin aina niin kuin sisäänpäin, itseämme päin. Se mitä mä oon saanut Kaken kanssa harjoitella, joka on niin kuin tällainen miehistä jargonia tai sillä niin sit se voi heittää niin kuin näin. Mutta sitten mä älysin itse asiassa tässä siis tää on ihan tällainen livenä merkki, että ei kun muutama päivä sitten. Kun mä älysin, että miten paljon mä oon pelännyt sanoa naiselle sitä niin kuin suoraan se, minkä mä tunnen. Koska se nainen, joka on siis miehelle, se on niin kuin suhde niihin läheisiin naisiin, on aina melkein verrannollinen siihen suhteeseen äidin kanssa. Se on se ensimmäinen kohdattu nainen. Se on sillä nöyrtymistä ja sit vaan niinku uskaltaa katsoa se. Mä kutsun itseäni samavikarahikaiseksi, kun mä oon vaan niinku ruvennut katsoa. Ja sit kun niitä katsoo, niitä niin sanottuja vikoja, eli asioita, joita sä et ole ymmärtänyt, niin se katsominen vahvistaa sua. Se näkyy Kakessa ja en mä tiedä, joku näkee sen muussakin, mutta itsestään se voi vaan tuntea niin kuin sisältä. Mutta kuitenkin se niin kuin sen erehdyksen korjaaminen on mahdollista vaan sen näkemällä. Ihan oikeasti tässä viikolla mä tapasin 5 vuotta sitten tämmöisen ihmeellisen... Elämässä rakkauden. Sano nyt. Joo. Tapasin Parkanon kylän avantosaunalla naisen, hän niinku se mut sieltä bongas. Tai niinku näki, että toi äijä tossa noin, niin siinä on joku juttu, joka on hänelle tärkeä. Ja sitten se rupesi katsoa, ja kun se katsoo, niin vähän äijäkin huomaa. Ja me ollaan sen kanssa käyty 5 vuotta semmoista jännää avantosaunaseurustelua, jossa me asutaan erikseen, tavataan aina välillä ja tosi intensiivisesti ja sitten taas kumpikin sulattaa juttuja ja tahdaan, mitä tästä nyt sitten tulee. Ja tässä on niinku tämmönen just 5 vuoden kaari ollut. Ja tässä viimeisten muutaman viikon aikana Kake on kuullut. Ensin mä kerron Kakelle, että mä oon nyt kirjoittanut kirjeen, että nyt se on loppu. Että ei tästä tule mitään, koska siinä on niin paljon räiskettä sitten, että tää ei niinku toimi. Me kirjoitin kauniin kirjeen kyllä, mutta varmaan kauneimman erokirjeen, mitä on koskaan kirjoitettu. Ja se loppui siihen, että minä rakastan sinua. Ja kiitos. Sitten seuraavana päivänä me tavattiin
pienen kirjeenvaihdon jälkeen ja sitten me jatkettiin kontraktia taas, koska se kohtaaminen on niin syvä ja niin kuin tosi, että ei me voitu päästä siitä irti. Mutta sitten meni 2 viikkoa, sitten mä sain häneltä vastaavan kirjeen. Niin viime viikolla torstaina. Se tulee, glasu on aina nojalla ja se tulee mun luokse. Onks sulla viini? Joo. Siis aivan hajalla. Mua ei koskaan dumpattu. Ei oo. Yksi vaimoista kuoli ja se oli eräänlainen dumpaus sekin, mutta niin kuin sillä ihan oikeasti ei oo. Ja se tuli aika tiukasti. Mä sattui vielä niin kuin sinä iltana sitten, kun mä sain sen viestin. Varmaan se oli puoli. Niin 5 mä luin, siis mentiin 6 sinne saunaan, jossa niin kuin meidän suhde on paljon myös tapahtunut siellä saunassa, kun me ollaan käyty molemmat. Se oli tyhjä se paikka. Siellä ei ollut niin kuin, se oli ne samat äijät, mutta niin kuin se lopullisuus siinä, ajattelin, että voiko tänne enää tulla, kun jos ei tämä ihminen ole, niin kuin jos ei meillä ole suhde. Vaan niin se tuntui, että mä olin ihan zombi, kun me tultiin sit sieltä saunasta pois. Ja sitten seuraavana, yön selvisin kyllä hengissä, ei siinä mitään. Niin, jokainen mies selvii. Niin me ollaan hyviä esimerkkejä, näin hyvin käy. Mutta sitten aamulla mä laitoin ihan lyhyen viestin, että kiitos viestistä, että ok, kiitos tiedosta ja siunattua matkaa sinulle. Kun ei ollut mitään, niin kuin sillä tällä mä kontrasin hänelle ja sitten hän laittaa viestit, että voiko hän tulla käymään puolen päivän maassa, että mä menen töihin. Joo. No, sitten hän tulee ja sitten me halataan ja se on niin itsestään selvää, että se on niin kuin vaan, se on totta. Mutta sitten tapellaan vähän siinä ja väännetään ja käännetään. Sitten taas päästään siihen, että halataan ja sitten se on taas ihan totta. Ja siis tämmöinen, kun on, kyllä te olette varmaan ollut semmoista kohtaa, niin kun jotain isoa, sitten sieltä nousee sinne isoja mörköjä kanssa siihen pintaan. Ja sitten se mikä, niin kuin, siis siitä on nyt 2 vai 3 päivää, niin mä olin niin kuin ihan sillä lailla, että niin kuin, mä heräsin kello 2 yöllä. Ja kello 2.22 mä rupean kirjoittaa niin kuin kirjettä, jos tuli lopulta 6 sivua pitkä. Ja mä lopetin joskus 8 aamulla. Mä olin ihan niin kuin, ja mä olin ihan, en vimmainen, mutta niin kuin semmoinen, että täytyy panna kaikki tähän. Niin kuin, siis kerrankin sanoa suoraan, eikä koittaa miellyttää tätä ihanaa naista, ettei se mua jättäisi. Vaan niin kuin sanoo niin kuin mä tunnen, niin kuin minussa soi. Ja mä tein sen ja sitten hetken lepäsin, mun piti juoda puoli pulloa viiniä, että mä niin toimuin siitä kirjoittamisesta. Lepäsin vähän ja sitten oikoluin sen ja sitten lähetin sen hänelle. Ja sain vaan, aika pian sain viestin, että se tajus. Siis oikeasti hän vastasi vaan niin lyhkäisesti, kun oli reissussa tai töissä. Mutta niin silloin, se kuuli. Se olisi voinut niin törmätä, että vittu älä tuu tommosia sanoa. Vaan että hän otti kopin. Ja mä koen, että mä ekan kerran, ja musta heräsi miehuus. Mä olin ollut sillä vähän just koittanut miellyttää. Mä en tajunnut sitä, mutta tavallaan kaken peilissä mä tajusin sen oman saman piirteen itsessäni. Sitten lopulta mä näen näin, mä ymmärrän näin, mä rakastan sua, mutta tässä mättää tai tässä on joku, joka ei toimi tai jotain muuta. Ja sitten hän pystyi kuulemaan, kun mä olin kokonainen mies ja rehellisesti suoraan, enkä pelannut enää peliä. Ja sitten hänkin pystyi muuttumaan, kun ei ollut 2 peluria, vaan toinen nousi omaan voimaansa ja sitten syntyi tässä, niin, en mene detaljeihin, mutta se menee ihan toisessa paikassa. Tämmönen pikku. Kevyttä kauraa. Joo, ihan paljon. Mutta näinhän tää menee, että itse on pakko muuttua ja just tossakin
hyvä esimerkki oli semmonen, eilen oltiin Klasun kanssa Prankkarissa. Kannattaa käydä, jos joskus käytte Parkanossa. Suosittelemme, joo. Niin oltiin siinä pöydän ääressä ja puhuttiin tästä samasta asiasta. Ei suunniteltu tämän päivän puhetta, vaan niinku, nämä on niitä, mitä me puhutaan. Ja mulle tuli tunne, tai muista, mitä mä en ollut muistanut yli 20 vuotta. Melkein 20 vuotta. 19 vuotta itse asiassa tarkalleen nyt. Ja mä oon mennyt 10-luokalle yläasteen jälkeen sen takia, että mun numerot oli aivan paskat. Sattuneista syistä, että mä en keskittynyt koulusta ja auktoriteetti oli ihan nolla. Kaikki muu kiinnosti enemmän kuin koulu. Ja mä oon 10-luokalla 2003-2004 ja nyt niin kuin 2004, 19 vuotta sitten. Niin meidän opettaja oli sanonut meidän luokan Järvenpään ammattikouluun niin kuin tämmöisen tutustumisen käynnin viikoksi. Se oli todella ihmeellinen siinä mielessä, että meidän luokka oli, tai se porukka, missä me oltiin, ei ollut pelkästään mun luokkalaisia, mutta siinä oli muistakin tämmöisistä piireistä tullut ihmisiä. Siinä oli muutama vähän nuorempi tämmöisiä kakaroita mun ikäisiä. Mutta sitten siinä oli semmoinen selvästi vanhempi, 40. Vähän vanhempi rouvas henkilö, suht tukevakko ja semmoinen, että on ujo ja ei ole elämä kohdellut hyvin. Ja me istutaan yksi päivä aamulla semmoisessa tilassa meidän tai se ryhmä. Me kohdataan ekan kerran. Se on mun ehkä elämäni ensimmäinen kerta, kun mä oon kohdannut jonkun aidosti. Mä oon ollut toiselle aidosti läsnä. Ihan et ilman mitään vitu filttereitä. Ei välitä sen toisen ulkomuodosta. Ja me puhutaan, mä en muista mistä se lähti, mutta mä muistan ainoastaan sen, että ihan sama miltä sä näytät, että sun rakkaus on vaan sieltä sydämestä. Ja sä voit aina se ulkokuoren niinku kiinteä. Se on vaan susta itsestäsi kiinni. Jotenkin näin mä sen sanoin hänelle. Ja se oli, mutta mä muistan aina sen kun se oli niin tunteikas, niin hän rupesi itkemään. Ja mäkin kyynelin siinä. Ja hän sanoi, että hänellä ei ikinä kukaan mies ollut aidosti niin kuin hänelle läsnä ja nähnyt hänet niin kuin näin. Ja ollut siinä, että hei, sä oot ihminen, ihan samalla lailla kuin minä. Ihan vitun sama, että jos joku mies on kiusannut sua, jengi on kiusannut sun ulkonäön perusteella, mä näen sut. Ja se oli todella makea kokemus, koska mä en ollut ikinä ollut naiselle tälleen. Mä unohdin sen sitten. Sattuneesta syystä tuli tämä murkkuikä ja kaikki muu kiinnosti enemmän kuin tämä kohtaaminen ihmisen kanssa. Sitten siihen tuli tämä vuosien aikana, kun omat kiusaamiskokemukset tuli ammattikoulussa sitten päälle, niin ei pystynyt tavoittamaan enää ihmisiä, koska oli kiusattu ja sitten haki sitä hyväksyntää, sitten kun rupesi näyttää komealta ja osasi vähän enemmän keskustella naisten kanssa, niin yhtäkkiä sai enemmän huomiota, niin se kaikki tämmöinen niin kuin katoaa ja menee niin kuin filtteröidyksi. Mutta sitten kun sen tuli näin esille, niin se oli, mä muistin sen eilen, niin oli oikeasti hienoa, kun meni kotiin. Mä muistan, mä kävelin himaa, mä menen prankkarista himaa ja mä menin istua tuolille. Ja mä makaan siinä, mä melkein nukahdan siihen. Ja mun mieli vaan puhuu tätä kohtaamista. Se toistaa sitä koko ajan. Ja mä oon silleen, että vitun jees, että vihdoinkin mä oon löytänyt jonkun sellaisen kohtaamisen, mikä mä oon unohtanut. Ja elämä jatkuu siitä, mitä mä oon voinut olla. Mä olin silleen, että oho, mä oon kompastunut. Muuten vähän 10 vuotta tuli kaaduttua vähän eri lailla tavalla, mutta nyt mä oon tässä. Ja pystyy kertomaan tänne, että hei, mäkin olen joskus osannut kohdata, mutta ne on peitetty joskus.
Toi on tosi nätti tarina. Ja sillai, mä uskon, että jokaisen ihmisen niin kuin perimmäinen luonto on rakastava ja hyvän tahtoinen. Ja nämä vaan niin kuin pelisäännöt tässä maailmassa on vähän toiset. Ja me opitaan niille pelisäännöille, mutta meissä kaikessa on se rakastava, hyvän tahtoinen olento. Ja sä muistit, missä se oli päässyt läpi. Ja mä en niin näe oikeastaan parempaa konstia kuin sen, että nyt kun mä huomaan kompastuneeni, niin sitten mä rupean niin harjoittelemaan kaikkien ihmisten kohtaamista just noin. Se muistaa sen, että mä olen osannut olla nätisti ja kauniisti semmoisellekin ihmiselle, joka ei ole niin mun halujeni kohde ja joku muu. Sitten niin mä oon ihan tietoisesti tehnyt jossain kohdin, että kuka tahansa tulee vastaan, niin mä olen hyvän tahtoinen ja rakastava. Kun se, minkä tunteen sinä tunnet, niin arvatkaa kuka sen ensin tuntee. Oletteko huomannut? Jos mä katson rakastavasti Simoa, niin missä se rakkaus ensin tuntuu? No se voi tuntua sussakin, jos et sä suutu, jos mä katson sua rakastavasti. Mutta vähän tunnen sen rakastavan tunteen itsessäni ensin. Ja kun opettelee tuntemaan rakastavan tunteen, joka ei ole halulla kiinni ottamassa. Olennaistahan tässä on se, että se on yhteinen. Kato, jos mä vaadin sua tuntemaan rakkautta, mä kohtaan mä rupean hallitsemaan sua. Eli sekin on niinku semmoinen rakkauden niinku perimmäinen juttu on vapauttaa. Siis sillä lailla meille tämä on niinku vähän, mä luulen, että tämä on niinku ihan uutta juttua, se, että rakastaa niin paljon, että ei enää yritä, niinku herää siihenkin mokaamiseen, että mä koitan hallita jotakin, kakea tai niinku rakastani tai jotain muuta. Että sen pitäisi olla jotakin. Ja se on pelosta se kaikki. Että oppii näkemään ne, niinku, missä se pelko hiipii siihen rakkauteen, jota me aina tunnetaan, kun me kohdataan joku. Kyllä se on siinä. Se hetki lyhyempi tai pitempi, jolloin kun me nähdään toisemme. Me tullaan nähdyksi. Mutta sitten siihen joka juuttaan kertaan, olette ihan varmaan olette huomannut. Sitten tulee niinku vanhat pelomöröt tulee siihen haastamaan sen, että no, mut vittu kun toi näyttää tolta. Ja sitten se sanoo tolla lailla. Ja kaikki vanhat muistot siitä, kun on saanut turpiin, niin tulee siihen. Ja niin kuin tavallaan syö sitä rakkauden kanavaa. Eli kuheruskuukausi menee ohi. Kyllä. Ja meidän homma, mä näen sen niin, että silloin ne möröt, jotka tulee siihen, niin ne on niin kuin tulee, hei kato mua kanssa, niin kuin pikkulapsi, joita ei kukaan nähnyt. Että kato mua, kun mä haluan vapaasta tästä kentästä. Kun ne vapautuu sillä, että ne nähdään. Silloin kun sä näet sen toistamisen, niin kuin Kake on kauniisti nähnyt, niin sitten sen ei enää tarvitse toistaa. Niitä vanhoja alitajuisia niin. Kierroksia. Ja sitten niin. just tääkin, ja siinä on hieno puoli, että sitten ei vaadi toista. Jos toinen ei halua muuttua, niin sitten se toinen ei halua muuttua. Mun elämän rakas hän ei ole nyt, hän katosi vaan. Mä en tiedä syytä, hän ei ole ikinä kertonut, mutta mä oon ihan ok sen asian kanssa. Koska hänellä on se valinnanvapaus. Sä et voi vaatia toista muuttumaan sun oman rakkauden takia. Vaan sä voit rakastaa sitä toista, vaikka se toinen oiskin poissa. Mä voin yhtä lailla rakastaa teitä. Yhtä lailla. Kuin mun elämäni rakkautta. Se ei sido mua menemään teidän kanssa naimisiin. Se ei sido mua makaamaan teidän kanssa 3 kimppaa, 2 kimppaa. Ihan sama. Mut mä voin silti rakastaa. Koska se rakkaus ei sido mihinkään. Kun se on vaan tässä. Se on vaan läsnä. Se, hei, mä näen sut. Mun ei tarvitse pakottaa sua mihinkään. Niin saat vaan olla siinä. Niin se lapsikaan, joka haki niitä äidin silmiä, ei se ajatellut seksuaalisesti. Ei siellä ollut mitään seksuaalista. Se on vain nähnyt. Se on niin kuin se isoin kaipuu. Hei, ootte sitä Avatarin nähnyt. 1 oli hyvä, 2 on musta vähän liian rankka. Näkyy mun herkälle sielulta. Mutta 1 just ne kohdat, kun ne sanoo, mä näen sut. Ne osuu aika lähelle kyllä sieluun, koska se on se, mitä joka ikinen kaipaa.
se kaipaus, joka meillä oli, että se äiti näkisi meidän. Kyllähän se väliin näki, mutta sitten sillä tuli kiire ja oli muita lapsia ja silloin oli huoli rahasta ja jostain muusta, niin ei se aina nähnyt, kun me kaivattiin.